Tänään olisi tulossa sitten varmaan toinen lumimyräkkä ja saadaan lisää lunta ja lisää lumihommia. Mä lähden tänään tällä Crownilla. Mulla on siellä valkoisen Crownin kesävanteet kyydissä. Mä oon menossa tällä tänään työpaikalle ja puolipäivän aikaa sitten desinkteippi hakee mut duunipaikalta. Mä saan sitten duunipaikalta auto väliaikaisesti alle ja auto suhtee myllytystä ja sitten tulee keraamista pinnotetta. Saa sitten tän kesäksi aika lailla kondikseen. Tuo maalipinta on kumminkin aika kauhea, kun auringonvalossa sitä kattoo tai sitten ihan muuten vaan valosassa. Saadaan siltä osin sitten pinta hyvä kuosi. Ja ton valkoisen Crownin kesävanteet, mitkä mulla on tossa kyydissä, niin ne mä tossa viime keväällä purin eli otin keskiöt irti ja kiillotin sitten noi lipat. Mutta sitten kun mulla oli vedetty siihen myös pinnote päälle ja mä vedin ekalla pesulla siihen raudapoistoaineen päälle, niin se pinta meni aivan hirveäksi. Ja ne on ollut siitä lähtien sitten kauheassa kondiksessa ja katsotaan jos heidät saisi pelastettua ja pinnotettua ne vanteet kanssa. No niin, nyt tosta Desing Tapein työntekijä tuli hakemaan ton Crownin ja se menee tosta nyt työstettäväksi. Ja mä laitan tähän seuraavaksi sitten klipin, mitä nää äijät duunas siihen ja minkä näköistä settiä sinne tulikaan autosuhteen ja katsotaan miltä näyttää. No niin, siitä näette pientä videopätkää, minkälaista duunia äijä teki ja katsotaan miltä auto näyttää. Hyvin on matka-aikana pysynyt puhtaana auto. Eli auto kiillotettiin, sit siihen tuli Ceramic Pro 9H. Pinnote plus topcoatti 3 vuoden takuulla. Tosi tyytyväinen on jälkeen. Oon tosi tyytyväinen. Nyt on kiiltävä pinta. Siinä on pinnote päällä ja varmasti tuu jakamaan sitten mielipidettä ja kokemuksia, kun tätä autoa pesee ja puunaa tossa, niin miten se niinku pinnote vaikuttaa siihen. Valkoiseen Crowniin mä oon vetänyt vahaa ja jotain vetcoattia ja tämmöstä, niin mä en oikein tykännyt. Ne on kerännyt kaiken niinku lian siihen kylkeen, niin mä haluan nähdä miten tämmönen pinnote nyt toimii tässä autossa. Desing Tape Oy sijaitsee tuolla Tattarisuolla Helsingissä, Kytkintie 43B7. Ja jos on tarpeita niinku auton yliteippaukselle, pinnotukselle ja kaikelle tämmöiselle vastaavalle, niin nää jätkät hoitaa se oikein mallikkaasti. Käykää ottamassa Instagramin haltuun. Facebook-sivut ja pyytäkää ihmeessä tarjousta, jos jotain on mielen päällä, niin ei voi ku kehua. Musta oli tosi siistiä, että teijät sai otettu semmosen videokoosteen tähän väliin ja näki vähän sitä työvaihetta, että minkälaista jälkeä niinku tekee ja miten tekee ja sen semmoista. Arvoin sitä oikeastaan autoa niinku käyttänyt missään niinku pinnotettavana, tai siis en oo koskaan käyttänyt. Se osuus tulee niinku kokonaan jätetty aina pois, mutta kyllä se aika paljon tekee autolle. Miettii minkä näköinen se on ollut ja mitä hyvät se näyttää sitten sen jälkeen. Kyllä mä ehdottomasti suosittelen. Joo, mä tulin nyt tähän Breviksen kanssa duunaamaan ja mä otin nuo ajovaloumpiot ja kaikki tommoset hilpeet, mitkä mä oon purkanut tästä autosta, niin tänne tallin puolelle tuolta kaapista, missä mulla oli säilössä. Mä lähden laittamaan nyt tiivisteitä paikalleen. Mulla oli joka ovesta merkattu pusseihin, että se on oikein etuoven tiiviste, oikea takaoven ja niin edespäin. Mä nyt aloitan tän oikean takaoven kanssa ja sinne mä katsotaan tosta. Jos sais niinku ihan kahvankin paikallaan ja
ovipahvin ja niinku hilppeä tohon, että olisi niinku yksi ovipahvi kasassa ja tiivistä paikallaan. Tänne tuota koripuolelle mä laitoin jo viime viikolla ton tiivisteen, kokeilin sen siihen ja se on siihen laitettu. Ja sit käytännössä on tänne tuleva tiiviste, ovipahvi, ulko-ovekahva ja kaikki mitkä nyt kuuluu tähän, niin ne olisi ajatus lähteä viskaseen sinne paikalleen. Siihen on asettu nyt aika lailla tiivisteet ja ovipahvi paikalleen ja sovittelin verhoa kans tuohon, mikä mulla oli aikaisemmin kans siinä, niin vippihenkinen tää on, niin tulee noin backiin tuohon. Ja siinä on tosiaan ovipahvi paikallaan, tiivisteet. Tänne pitää laittaa sitten toi tunnistin vielä paikalleen, etsiä se jostain laatikosta. Ja tiivistettä, siinä kun ei ole sitä alkuperäistä paikkaa, eli niitä reikiä niille nastoille, niin ne reijät pitää vielä erikseen porata. Ne tulee sitten nastoilla uusia reikiä ja porataan reijät jossain vaiheessa ja sitten suojataan reijät ja nastat siihen kiinni. Noin. Siinä on nyt ovi kiinni. Ton näköinen nyt toi oven rako on mun mielestä on tosi hyvän näköinen, tosi hyvin viimeistelty. Siihen nähden, että mitä mulla oli itsellään tehty. Ne on kaikki tehty käsin tosiaan pellistä. Nämä listat, mitkä tästä uupuu, silloin aikanaan kun autoa teippasin, niin ne tuli sitten otettu väärällä tavalla pois ja ne oli vääntyneet ja ne mä heitin mäkeä. Ne pitäisi tilata uudet Japanista ennen näyttelykauden alkuun. Ne on joku 120 kappale Toyotalta, joka se 4 ovea tarvii. Mä ilmoitin tän auton nyt tän vuoden Amerikan Car Showiin, eli sinne Tuning Car Show puolelle ja katsotaan pääseekö sinne mukaan vai ei. Mutta jos pääsee, niin se olisi ajatus, että se olisi eka näyttely, mihin tällä autolla menee tänä vuonna. Sovitin nyt takavaloa tänne taakse kans, mutta mun mielestä ne on liian semmoiset punaiset, liian kirkkaat ja nämä menee tummennettavaksi tässä maanantaina. Eli kevyt semmonen savunen kalvo siihen päälle ja saadaan se vähän tohon autoon mätsäämään. Ja mun pitää pohtia nyt, että jääks toi kromiseksi, sopiiko se tänne takapuolelle. Tohon voitte myös vielä vaikuttaa. Tää on niin kaksijakoinen homma. Osat haluaa, että mä vedän tän niinku mustaks, kaikki kromit, osat haluaa, että mä pidän, että ne mätsää tähän autoon. Ja mulki on aika sekalaiset fiilikset. Mutta joo, ei siinä oikeastaan, jatkan taas seuraavaan oveen. Mut joo, ennen kuin mä jatkan tästä... Mitä mun naama on noin paskana? Mitä se on niinku mahdollista? Ihan sama. Mut siis joo, ennen kuin mä jatkan tätä toista ovea, niin mä ajattelin, että mä voisin mallata noita ajovaloumpioita tonne paikalleen ja katsoa, miten se orkkisumpio niinku istuu tähän. Ja vaatiiko se mitään ihmeempää, vai olisiko siihen kans vaan semmonen pieni kalva päälle ja se olisi siinä. Tsekataan, laitetaan umpiot paikalleen. Eli silloin kun mä takaluukun hommasin, niin tuli sitten nää uudet käytetyt ajovaloumpiot. Mulla oli ne aikaisemmat modatut. Ja nyt olisi siinä niinku uudet umpiot ja näiden suhteen niinku miettii, että tarviiks tehdä jonkin sortin muutosta. Viikonloppu tilasin, nyt on maanantai ja päivällä tuli viesti, että paketti noudattavissa. Tuli kyllä todella nopeasti perillä. Joo, nyt mä oon tässä kotosilla ja katsotaan, mitä kaikkea tässä paketissa on. Joo, eli mä tuossa selasin yksi ilta, eli mä tarviin imuputken, silikoniletkut siihen ja sitten ruostumattomasta teräksestä kokonaan niin klemmarit, sopivat klemmarit. Ja mä tuossa vähän tutkailin, että mistä liikkeestä mä löytäisin niin kaikki hilppeet niin samaan aikaan ja missä olisi niin kaikki sopivat osat. Ja silikoniletkut.fi, sieltä löytyi kaikki. Mä viikonloppuna tilasin ja nyt on maanantai-ilta, päivällä mulle tuli viesti ja nyt mulla on osat tässä. Täällä oli tosi niinku selkeästi niinku kaikki esillä, että kaikki nämä tuotteet, jotka on, niin on nimenomaan näihin silikoniletkuihin ja näihin alumiiniputkiin. Ja 4-tuuman 45 asteen mutkaputki tulee ja se saadaan sitten suoraan tuohon kompurapesään kiinni. Siihen tulee klemmarit ja
sitten suodattimella, siihen tulee silikoniletku väliin ja kiristimet siihen, niin katsotaan minkälainen kokonaisuus on. Ja tässä on nyt tämä 4 tuuman putki. Ahtimen kompurapesa, se on 4 tuumaa sitten paksu ja siihen tulee sitten silikoniletku väliin ja tulee tämä kyseinen putki siihen. Tämä lähtee 45 asteen kulmassa sitten tuonne kulmaan. Katsotaan kohta, kun lähdetään sitä mahdollisesti tuossa sovittelemaan, että miltä se näyttäisi. Tässä on silikoniletku. Tämä on 45 asteen mutkalla. Noin, eli nämä klemmarit on ihan kokonaan ruostumattomasta teräksestä. Näin sitten ruostuu. Sitten tässä on tämä putki. Ja sitten tässä on tämä silikoniletku. Tätä mä vähän leikkaan. Ja saadaan se sitten sopimaan hyvin. Mut joo, katsotaan miten nämä niinku istuis. Mä tossa näytän, kun mä sovittelin tuohon paikolleen. Vähän silikonimutkapätkää tuosta muokkailin sopivaksi. Ja snadisti vaatii vielä muokkausta, mutta se katsotaan sitten ihan viimeiseksi, kun tuo setti on kokonaan niinku kiinni, koska se on niinku pieni homma tuossa vielä tehdä. Tossa nyt näkyy, siellä on ahdin ja siitä lähtee sitten, siinä on silikoniletku välissä, siinä on klemmarit. Tästä lähtee 4 tuuman himuputki, siihen tulee klemmari ja sitten tässä on suodatin. Tästä kun tuli aikaisemmin ahtoputket, niin mä mietin, että tännehän saisi jonkun ilmanottoputken tehty tänne puskuripuolelle. Eli täältä jostain tulisi semmonen kotelo, joka syöttäisi suoraan ilman sitten tänne suodattimelle. Ja katsotaan miten sitä lähtisi toteuttaa, se hoidetaan sitten viimeiseksi. Ja tosiaan, jos on putkea vaille, silikoniletkuja tai mitä vaan tuommoista vastaavaa, mitä löytyy silikoniletkut.fi-sivuston kautta, niin -5% jokaisesta tuotteesta alennuskoodilla PREMSED. Kirjoittakaa sinne alennuskoodi kohtaa PREMSED, niin -5% jokaisesta tuotteesta.